mielenkiintoinen reissu tällä kertaa. Tuossa tuli rouvalle aamulla niin sanotusti huijauspuhelu poliisilta. Oli videoyhteys ja kaikki ja oli poliisivaatteet ja no siinä sen enempää alkanut sitä kyselemään, mikä homman nimi. Ja sitten mä olen katsoa, että rouva ottaa pankkikirjoja ynnä muita. Ja mä olin vähän siinä vaiheessa etkinen. Ja lyhyesti tämä, joka hänelle soitti, niin pääsi pankkitilille, internetipankkitilille. Ja kerkesi siirtää sieltä ihan hyvän summan rahaa omalle tilille. Ja kaikki oli numeroista lähtien niin kuin poliisi. Ja ei, me lähdettiin nyt sitten käymään poliisiasemalla tekemään ilmoitus siitä. Koska mä oon sitä mieltä, että on vielä mahdollista saada se raha takaisin, mutta pitää olla nopea. Ja että poliisi ottaa ainoastaan nyt vastaan. Puhelimessa ei tee mitään, niin pitää mennä paikalliselle poliisiasemalle. Hep hep. Moro! Tervetuloa Kuitusen kanavalle, ja jos joku ei vielä ymmärtänyt, niin meikäläinen on Kuituna. Myös kulkee nimellä Heima Konttaa aikojen saatosta alusta. En mä tiedä mitä mä pysyn. Mut joo, kuten otsikkotasollakin lukee tossa, minkä takia varmaan haluat tätä videota katsoa, niin 5 syytä. Miksei asustella Thaimaassa? Aloitetaan syistä, että minkä takia Thaimaassa ei kannata asustella. Ja pidetään tämä video semmoisena geneerisenä. Video voisi olla, minkä takia asua ja ei asua Thaimaan maaseudulla. Tai miksi asua ja ei asua esimerkiksi Thaimaassa jossain suuressa kaupungissa, pidetään tää tällä kertaa yleisenä. Ja aloitetaan tosiaan niistä syistä, minkä takia ei välttämättä asua Thaimaassa. Lenkkeilytään koiraa tässä samalla. Ja ensimmäinen syy on kaikki nämä ötökät, liskot, käärmeet, lentävät paskiaiset. Et jos niistä ei hirveästi välitä, niin Thaimaa ehkä ei ole sellainen paikka, missä kannattaa asua. Tietenkin nyt vaikka mä sanoin, että pidetään geneerisenä, että kun ollaan täällä Thaimaan maaseudulla, niin näitä kaikennäköisiä öttömönkijöitä on ihan maan piipisti. Se nyt ei pois sulle sitä, että jos asuu sitten enemmän tämmöisessä urbaanissa paikassa, kuten sanotaan nyt vaikka Bangkok, Pattaya, Phuket, Chiang Mai, niin se nyt ei sulle pois sitä, etteikö sielläkin olisi näitä ehkä vain pienemmässä muodossa, mutta kyllä sielläkin niitä aina tulee vastaan. Eli käärmeet, että käppäilee pikkasenkin sellaisessa paikassa, missä kasvallisuutta enemmän, niin todennäköisesti tulee jonkinnäköistä vastaan. Se voi olla boa, se voi olla pyytoni, se voi olla koopra tai sitten joku hiiri, käärme tai muu vastaava, mikä ei ole sitten myrkyllinen, mutta kyllähän nekin tykkää joskus aina purra. Ja jos ei pysty 100% sanomaan, että oliko se myrkyllinen vai ei, niin se on sairaalareissu automaattisesti. Ainakin nämä suosittelen. Ja siinäkin tapauksessa niin olisi melko hyvä saada se käärme matkaan sitten, mikä on sua purru, kun menet sairaalaan. Varsinkin jos on myrkyllinen, tietää sitten mitä piikkejä sulla annetaan. Sitten rottia, hiiriä. Jotain oravan tapaisia, mikä näyttää rotalta, mutta on orava. Se on niinku orava ja rota. Semmonen niinku ristisiitos, mitä täällä näin on hirveästi. Siinä vaiheessa, kun nää durianipuut alkaa
olla siinä hedelmävaiheessa. Niitä on joka nurkalla melkein, että saa laittaa hiiren loukkuja ynnä muita. Ja jos oot asehullu, niin niitä on kiva ampuillakin. En sanoisi, että mä oon asehullu, mutta no, mulla on rikkinäisiä pyssyjä täällä. Tosin ei mitään ruutipohjaisia, mutta ei mennä siihen syvällisemmin. Kärpäsiä. Että jos miettii, että Suomen kesässä, niin ne kaksi kettumaisinta asiaa yleensä on kärpäset ja itikat. Mitä sit Suomessa saa kestää se kuukauden maksimissaan 2 vuodessa. Elikkä se lämpöaalto, mikä saattaa osua kohdalla. Niin täällä se on 24/7/12/365. Elikkä käytännössä jokaisena vuoden päivänä niin sulla on täällä kärpäset pörräilemässä, itikat pörräilemässä ympärillä ja sit jotain mäkäräisen tapasia. Kaiken näköisiä kärpäsansoja ja itikkamyrkkyjä, savuja, niin koko ajan käytännössä jossain palaamassa ja erinäköisiä liimoja nappaamassa sit kärpäsiä. Ja nämä kärpäset lisääntyy täällä näin todella nopeasti. Että jos sulla jää jotain ruoan tähteä tai jotain muuta, niin se on varmaan maksimissaan päivä, niin sulla on semmonen hirveä kasa niin matoja mönkimässä. Et mikä olisi muuten varmaan aika hyvä bisnes, että alat keräämään niitä kärpäsen toukkia ja roudaat Suomeen ja myyt niitä sitten sinä aikana niin pilkkiöille, kun siellä ei ole lämmintä. Elikkä se apaut 10 kuukautta vuodessa. No. Sanotaan 8 kuukautta, koska se tarvitsee kuitenkin jäätä jonkin verran. Muurahaisia, termittejä, niitä on kanssa melkein joka paikassa. Missä on semmosia suojaisia paikkoja, että esimerkiksi tuolla kun laittaa noita vesipumppumoottoreita ynnä muita, ne tykkää mennä sinne suojaisia paikkoja ja sitten ne on siellä mahdollisesti elektroniikassa ja minkä jälkeen sitten ne elektroniikka pettää, minkä jälkeen sitten ne koneet on sitten huollossa ja jos et itse jaksa korjata. Sitäkin pitää aina välillä katsoa, ettei muurahaiset sitten pääse juoksentelemaan ihan joka paikkaan. Sitten on tietenkin nämä kaikki perusmehiläiset ja ampiaiset ja herhiläiset ja muut, mitkä tykkää pistellä sua. Ja näitä muita myrkyllisiä sitten, skorpioneja. Niitä löytyy kans joka paikasta. Sitten sellaisia tuhatjalkaisia, mitkä on myrkyllisiä. Itse asiassa ne on huomattavasti paljon myrkyllisempiä kuin esimerkiksi skorpionit. Täytyy nostaa hattua, mua ei ole vielä kertaakaan sellainen tuhatjalkainen päässyt purasemaan. Lähellä ollut, mutta ei vielä. Se on nimittäin hauskan näköinen sit se pistokohta yleensä päivän pari. Niin, kyllä näistä tököistä voisi puhuu enemmänkin. Siis on näitä sitten näitä toukkia ynnä muita sitten, mitkä näyttää hirveän kauniilta, mutta että jos ne koskee, ne polttaa kans ihan pirukseen. Tietenkin yksi tällainen, täällä on tuo skorpioneen muutamia erinäköisiä, mikä on yksi kettumaisista, on semmonen pieni valkoinen skorpione, mikä ei näytä niin pelottavalta kuin se iso serkku. Niillä on koko ero on, se musta yleensä useampia kertoja suurempi, mutta tää valkoinen, niin siinä on enemmän myrkkyä. Ja yksi tarina, minkä mä jonnekin olen aikaisemmin kirjoittanut, ne taisi muotoilla Farang-elämää Taimaan maaseudulla. Hänelle vastailin hänen yhteen videon, niin tarina oli, mä leikkasin ruohoa täällä näin ja sitten niin kuin jossain vaiheessa alkoi tuntumaan, että hitto, että nyt polttaa tuolla reidessä. Ja
olisiko jotain tulimuuraisia päässyt tota lahkeesta sisään. Ja herra, pääsit taas videolla. Me puhuttiin siitä, että kuinka skorpioni meni lahkeesta sisään ja melkein pisteli banaani. Niin. Missä me oltiin menossa? Niin, hötyköissä ja... Niin, valkoinen skorpion. Niin tosiaan arveli, että tulimuuraiset on päässyt kävelemään lahkeesta sisään. Sattuu silloin tällä astut johonkin pesän päälle ja ne tulee aika nopeasti. Tulimuuraiset, kuten nimensä mukaankin, niin ei ne ole tulessa, mutta yleensä sen jälkeen, kun ne alkaa sua nakertaa, niin tuntuu, että sä oot tulessa. Ja sekin ajatus tuli sen takia, että mä arvelin, että koska oletettuja purasuja ja se polt tuli koko ajan lähemmäksi ja lähemmäksi, niin nivusaluetta. Ja kun se tuli tarpeeksi lähellä tämän nivusaluetta, niin sitten lähti pitkät päällyshousut aika vauhilla. Ja eihän siellä muuraisi ollut, mutta sieltä tipahti niin kalsareiden rajasta semmoinen valkoinen pieni skorpion, joka oli sitten tuikannut tuonne sisäreiteen siinä matkallaan semmoisen kuutisen kertaa. Ei tarvinnut hirveästi tehdä hommia loppupäivänä. Se on vähän niin kuin se tarina, että Ampiainen pisti miestä tonne meisseliin ja mies meni lääkäriin ja sanoi, että saatko poistettua kivun, mutta jätettyä turvotuksen. Ja lisätään nyt sitten tuohon ötökät matelijat ja lentävät ynnä muut paskiaiset, niin esimerkiksi täällä näin, niin toi on aamusta aamuun jonkinnäköinen siritys ja rääkynnä niin kuuluu koko ajan. Jos ei välitä, niin kokoaikaisesta äänisaasteesta, niin mikä tulee ötököistä, niin en suosittele Taimaaseen muuttamista. Mistä sitten päästään kohtaan kaksi, miksi ei kannata muuttaa Taimaaseen? Tai en suosittele muuttaa Taimaaseen henkilöä, joka, miten tämän muotoilisi nyt, on herkkä tieraivolle. Elikkä taimaalainen liikenne on nätisti sanottuna melko kaoottista. Elikkä jos lähtee näistä pienistä kulkuneuvoista, elikkä näistä moottoripyöristä. Yleensä moottoripyöräkuskit täällä, ja mä nyt puhun näissä 125-kuutioisista, 110-kuutioisista myös moottoripyörinä, mitä täällä on noin 95%. Ensinnäkin nämä moottoripyöräkuskit, niin tämmöisiä perusjuttuja, mitkä nyt kuuluu aika pitkälti paikalliseen liikenteen muutenkin, niin ei käytetä tällaisia hassuja valoja, mitkä on yleensä siinä edessä ja takana sivuilla vilkkuu oranssina valomerkkejä, eli vilkkuja ei pahemmin käytetä. Moottoripyöräilijät ei käytä, kuten myöskään välttämättä autoilijat. Moottoripyörät myöskään, niin nämä kuskit, niin kaikilla tuntuu olevan sellainen jonkinnäköinen krooninen niskasairaus, koska se pää ei niin kuin pysty kääntymään tässä niin kuin suunnassa akselistossa. Niskahartiaseudun vika niin tuntuu myös sitä vaikuttavan niin kuin näköön sen verran, että sä et niin kuin pysty katsomaan niin peleinkään, kun sä vaistelet kaistaa. Eli niin kuin oletus on se, että sä meet sinne, minne sä meet, ja kaikki muut vaistaa sua. Se ei ole mitenkään tavatonta, että auto on parkkeerattu keskelle tietä. Sitten kaikki muut joutuu mennä siitä niin kuin jollain tapaa ohitse. Rekat yleensä motorilla niin tuppaa vaihtaan kaistaa, vaikka ne näkee, että sä tuut huomattavasti nopeampaa. Niin ne rekkakuskit sit tykkää ajaa silleen, miten heille on mukavaa ja suotuisaa, joten he yleensä paukkaa siihen sun eteen. Vaikka he ajaa vaikka 70 ylämäkeen ja vauhti yleensä tipahtaa 50 tai jopa alle. Ja sä tulet toista sataa, niin kannattaa varautua, että sulla on sun näkkijarrutuksen paikka siinä tiedossa. Ja kaikki muut semmoset pienet jutut, mitä ehkä länsimaalaisena niin kuin pitää
edes hyvän käytösmallin mukaisena, niin melkein voi unohtaa paikallisessa liikenteessä. Vaikka tai ihmiset kenties on ystävällisiä ja avoimia, normaalisti niin liikenteessä sitten kyllä korostuu kaikkien huonot henkiset ominaisuudet. Et yleensä sitten esimerkiksi jos sä oot niin sanotusti hitaampi, niin siinä joku roikkuu ihan puskurissa kiinni, hakkaa tööttiä ja pilkuttelee valoja. Ja kannattaa myös varautua sitten näissä ekstriimitapauksissa, että siellä joku alkaa heiluttelemaan pistoolia ja seurailee sua perässä. Ja täytyy tehdä liikenteestä ihan oma 2 tunnin video, mutta lyhykäisyydessään kohta 2. Älä muuta Thaimaaseen, jos olet allerginen, niin huonolle liikenteelle. Tuli taas pikareissu Jumboonin maahantulovirasto. Silloin kun mä viimeksi kävin, niin he sanoi, että 2 viikkoa tuu tänne näin. Ja siitä nyt on sellainen reilu viikko. He soitti tossa noin, että joo, että tuut sä leimaamaan. Mulla on tällä hetkellä sellainen 45 minuuttia aikaa ennen kuin se toimisto menee kiinni, joten pieni hoppu. Anni. Täällä on tietyöt ja porukka painaltaa ohjeita oikein urakallaiset. Mutta joo, tosiaan nyt, jos mä nyt kerkeen sinne ajoissa, niin mikä tällä hetkellä näyttää vähän huonolta tämän ruuhkan kannalta, niin mä saan todennäköisesti taas 45 päivää lisää aikaa, minkä jälkeen nyt mulla ei ole vielä tarkkoja suunnitelmia, että mitä tässä tekisi. On aika monta syytä, että mun pitäisi tulla käymään Suomessa. Tietenkin nyt olisi sinänsä hyvä aika tehdä se, jos 45 päivää, eli se olisi siinä about sitten kesää, ja mä voisin olla, mitä mä aina unelmoinut, että mä olisin semmoisen kesä-heinä-elokuun Suomessa ja sitten loppuajan täällä hymyjen maassa. Joten se nyt se oikeastaan osuisi ihan hyvin, koska voipi olla, että mä en saa sompailtua tässä mitenkään järkevästi lisäaikaa tämän 45 päivän jälkeen. Toisaalta nyt taas rajojen pitäisi aueta, tai ainakin nyt on jotkut rajat auki, se vaan tarkoittaa sitten vähän pidempää reissua, että voisi käydä rajalla kääntymässä. Eikä Ranongi on nyt tossa. Se on taas sellainen puolen päivän reissu yleensä maksimissa. Nämä muut vaihtoehdot sitten olisi käytännössä, että aamulla lähtisi sitten varmaan suut myöhään illalla takaisin. Täällä on hirveä säätö liikenteessä taas perään. Mutta joo, niin tosiaan jos kävisi sitten Suomessa hoitaa nämä asiat ainakin kesä-heinäkuun. Mahdollisesti elokuukin vielä, mutta se nyt täytyy suunnitella. Satokausi durianeiden osalta on täällä siinä heinää elokuussa. Et jos noin durianit ei ole vielä kypsiä siinä heinäkuussa, niin sitten voisi olla takaisin täällä elokuussa. Koska nyt näyttää siltä, että nämä kaikki koronatestit ynnä muut tänne tultaessa niin lopetetaan, jota ei tarvitsisi hirveitä säätöä sitten tännekin tulossa taas tehdä. Eikä niin sanotusti vapaa matkustelu. Tänne ja täältä näyttäisi vapautuvan, niin voisi alkaa miettimään sit oikeasti niitä vaihtoehtoja. Voisi aina käydä ehkä vähän useamminkin Suomessa kääntymässä hoitamassa sitten jotain tiettyjä asioita. Meikäläinen saattaa nyt olla pienessä pulassa kyllä tässä. Pienessä pulassa siis tämän liikenteen kanssa, että mä kerkeen sinne maahantulovirastoon, ennen kuin he sulkee ovensa. Täällä nyt on tän näköistä. Mennään taas useampi kilsa jonkinnäköisessä letkassa. Elikkä tietyöt on yksi kanssa semmonen liikennekulttuurin ilo täällä, että täällä on aina jonkinnäköinen myngerys päällä. Täällä niinku sen lisäksi, että ajellaan vähän miten sattuu, niin siihen kaupan päälle saadaan vielä tällainen ilo, että täällä on näitä tietöitä sitten huomattavasti käynnissä, niin jatkuvalla syötöllä. Ja tää on sitä, kun mä puhuin näistä rekoista ja kuorma-autoista, niin mikä peille sopii parhaiten, niin sen mukaan sitten törttöillä aina väliin.
kai sitä itsekin aina välillä voi törttyä. Täällä nyt taas rekat suihkii vasemman ja oikein kaistan väliin. Ja nähtävästi kaikki muutkin. No, onneksi mulla ei ole taas kiire. Ja lisää tietoita. En tästä tule todennäköisesti kiirekään. GPS sanoo, että arvioitu saapumisaika kohteeseen 9 minuuttia ja mulla on kaiken kaikkiaan 20 minuuttia ennen kuin toimisto sulkee ovensa. Oletettavasti ellei perjantaina sulettaisi vähän aikaisemmin, minkä jälkeen mulla todennäköisesti on pieni ongelma. Päästään nyt perille ensinnäkin, ettei tuu kollaroitua. Kerkesi just. Toimisto tyhjä ja alkuvat kautiaan kukkaa. Joo, alkoivat laittaa ovia lukkoon ja nyt sit sun paalon takas, vaan pitäis istua itseasiassa kurssilla tässä näin nyt 5 minuutin päästä. Internetti toimii ja etäyhteydet. Mut joo, sinne kesäkuun alkupuoliskolle nyt löytiin lisää leimaa, et ihmetellään sit sitä. Sieltä saattaisi tulla sontaa jossain vaiheessa, niin jos perässä ajella. Siinä on työturvallisuus ja varmaan pari muutakin turvallisuutta taas kohdellaan. Kolmas kohtahan oli sitten byrokratia ja nimenomaan nämä viisumibyrokratiat. Onhan mä kuullut sellaisenkin, että joustava viisumikäytäntö tietyssä mielessä joo, mutta jos sä vertaat oleskelua Suomessa ja oleskelua täällä näin, niin kyllä sun on aika hankalaa saada ulkomaalainen ulos Suomesta, jos hän haluaa siellä lomailla pidemmän aikaa. Saati sitten, jos haluaa jämähtää Suomeen. Ei ole täällä ihan niin yksinkertaista. Tää nyt on yksi hyvä esimerkki, tää reissu siitä, että mihin tää byrokratia saattaapi olla tässä maassa. Plus sitten nämä muutama reissu, mistä mä oon tehnyt videonkin erikseen. Niin, elikkä neljäs kohta. Miksi ei ehkä haluais sijoittua Thaimaahan? Kielimuuri. Elikkä täällä ei puhuta englantia, saati paljon mitään muitakaan kieliä. Ellet sitten satu puhumaan intia tai jotain muita ei niin kristillisen maan kieliä. Kaikki viralliset dokumentit, mitä nyt onneksi ei ole hirveästi, niin pitää käännättää englannista. Eli kun esimerkiksi Suomessa tehdään paperit, niin nehän on yleensä suomeksi, mutta jos sä jotain niitä papereita tarvitset täällä, niin sun täytyy ensinnäkin saada ne käännettyä englanniksi. Esimerkiksi vihkitodistukset ynnä muut. Eli ne pitää olla englanniksi, minkä jälkeen sä kiikutat ne mitä todennäköisemminkin niin Bangkokissa johonkin byrokratiakeskukseen, missä on virallinen kielitoimisto, joka kääntää ne. Siinä yleensä menee päivän verran, minkä jälkeen sit sä voit mennä niiden paperien kanssa seuraavalle luukulle ja toivoo yleensä parasta. Joo, kuuluu byrokratiaan, mutta kieli myös sinänsä, että niin kun täällä kun ollaan, ei niin turistipainotteisessa ympäristössä, kuten Shumpoon. Ei täällä hirveesti, Shumpoonikin on aika iso, kyllähän täällä on turisteja, mutta täällä englannin kielen puhuminen on todella, todella vähäistä. Ja sitten niin kun nyt liikutaan pikkasen Shumpoonin tästä kaupungista ulospäin, enemmän tänne niin sanotulle maaseudulle, niin että sä kuulet englantia enemmän kuin 10 sanaa, niin on aika harvinaista. Mä kuskasin tota Mukulaa kouluun ja sit siellä oli tää
opettaja tuli haastattelemaan mua, kyselee vähän sen niin kuin enemmän tyyli, että mistä mä tuun ja bla bla bla. Ja mun piti kysyä sitten häneltä, tältä rouva-opettajalta, niin että pitäis te opetatte täällä näin, niin hän opettaa englantia. Ei siinä oikein voinut sanoa mitään muuta kuin, että that's great. Sounds very good. Eli no niin. Oli hieman hankaluuksia ymmärtää, mitä hän puhuu. Ja sen lisäksi piti vielä kysyä, että mitä hän todellakin opettaa. Mulla oli vielä siinä vaiheessa sellainen niin kuin oletus, että opettajat kaikki saattais puhua englantia, että aina tapaa joku biologian tai matematiikan opettaja. Siinä oli aika äkäinen rekkakuski. Niin, eli englanti. Ei ole niitä kaikkein vahvimmin puhuttuja kieliä täällä, eli varsinkin jos et ole missään turistirysässä, niin saattaa olla pieni ongelmi. Tietenkin nyt tää nykynuoriso ehkä puhuu vaan paremmin, mutta niinku tää meillä asuva varhaisteini, niin ei hän halua käytännössä puhua esimerkiksi mun kanssa englantia. Hänelle on sanottu jo, että puhuu englantia mun kanssa, tulee oppineeksinä samalla, mutta ei hän halua. Sitten hän olisi halunnut lähteä maksulliselle kesäkoulukurssille, missä puhutaan englantia, mutta ei oikein, se on aika kallis paikallista rahaa. Ei kukaan halunnut maksaa sitä hänellä. Koulunkäynti on ollut aika tuskallisen olosta, niin että jos ei halua puhua minun kanssa edes englantia, joka sitä nyt puhuu edes jotenkuta, niin minkä takia siitä sitten maksettaisiin erikseen vielä, että siitä niin kuin tuu mitään sen enempää. Mutta sitten tämä nuorimmainen poika mukulla, niin hänellä nyt näyttäisi olevan jonkinnäköinen into jopa oppia englantia. Osittain sen takia, mikä nyt oikeastaan taas mun ongelma, että mä puhun vaimon kanssa paljon englantia, minkä takia mä en ole sitten pääsääntöisesti oppinut taita tämän enempää, mitä mä tähän hetkeen osaan. Niin hän aina kysyy, kun me keskustellaan englanniksi, että mitä te puhutte. Ja sitten yleensä mä puhun hänellä englantia aika pitkälti. Tai huudan, riippuu tilanteesta. Toisaalta mä huudan tarpeeksi, niin siinä saattaa sekoittua suomekin. Mutta et niinku tällaisia perusasioita, jos mä haluan vasaran, niin se tulee sanottua hänelle englanniksi. Hän ymmärtää, että mä haluan vasaran. Ja tämmöisiä perustyökaluja. Sitten jos jotain muuta haluaa, hän ei ymmärrä englantia, jos mä tiedän sitten taiksi, niin sitten keskustellaan sen verran paikallisella murteella, mut kuiten ajaa ralli. AMG Mersu ei tainnut tykät. Ei yhtä. Lava-auto paino kaasua, niin nyt täytyy AMG Mersun painaa ohit. Elikkä se, että ei niin kuin englantia puhuta, niin se saattaa, kyllähän se vaikeuttaa tiettyjä asioita, mutta kyllähän sitten pidemmän päälle niin kuin tällainen kansainvälinen kieli ja panttumiinikin toimii melko hyvin. Esimerkiksi jos nyt miettii, että on pelkällä lomalla, niin jos on valmiiksi, niin puhelimeen tallennettuja osoitteita tai kuvia paikoista, niin taksikuskille, tuk-tuk-kuskille, missä nyt ikinä on, niin näyttää niitä, niin kyllä yleensä perille pääsee. Tai mille kenelle tahansa ihmiselle näyttää, niin kyllä se apua tulee. Mutta parhaat englannin kielen taitajat yleensä näissä turistihotelleissa. Eli täällähän aika paljon yliopistoihmisetkin, ketkä on kielitaitoisia englannin suhteen, niin he sijoittuu sitten esimerkiksi niin hotelleihin respatyöntekijöiksi ynnä muuta. Et se otetaan käyttöön sitten näissä turisti
töissä. Mutta että jos niin kuin täälläkin pienemmällä kylällä jotain haluaa saada aikaiseksi, niin ainakin jokunen sana, kun pystyy puhumaan taiksi, niin se auttaa kyllä kummasti. Tuttu ja turvallinen paikka ja pipo. Päästään kohtaan 5. Mä ehkä laittasin tähän 2 eri asiaa nyt sitten yhteen. Ne, että sä oot aina täällä farangi. Siitä ei varmaan pääse koskaan eroon, olit sä kuinka sisäistänyt kulttuurin ja vaikka puhuisit täysin sujuvasti taita, niin sä tuut aina olemaan farangi. Siinäkin tilanteessa, että sä puhut täysin sujuvasti niin taikieltä, niin sä oot se farangi, joka pystyy puhumaan täysin sujuvasti taikieltä. Se, että haittaako se sitten sua, niin no, se voi olla negatiivinen monelle ihmiselle. Ja ehkä yksi syy sitten, että jos sä et koe, että sä haluat, että sä oot aina niin kuin tietyssä mielessä huomion keskipisteenä, eli faranginen. Se on varmaan monessa muussakin maassa, mutta täällä se tietyssä mielessä korostuu vielä. Ja sitten se toinen, minkä mä löysin tähän nyt, niin on se, että sua todennäköisesti yritetään huijata aina kun on mahdollista, tavalla tai toisella. Eli niin kuin nyt aamulla tapahtui, en ollut minä, mutta et vaimo, niin täällä on huijauskulttuuri on todella korkea. Ehkä niin kuin, se on niin kuin ruojuuresta aina tuonne hallitukseen asti, niin se on korruptio ja huijaaminen. Niin no, ehkä voidaan sanoa, että se on niin kuin täällä näin korostuu ja se on jopa niin kuin veressä tietyssä mielessä. Nämä mä löysin yhteen tähän näin, eli 5. kohta. Farangi ja huijaaminen. Koska sitten kun sä oot ulkomaalainen, niin sua yrittää huijata kahta kauheammin. Mut sitten bonuksena, niin sää. Täällä on aina kuuma, tai sitten täällä sataa. Siinä on melkein ne vaihtoehdot. Tietenkin alueittain, mutta ettei sen joka paikassa ole, mutta niinku täällä Sumponissa, niin melkein voisi sanoa, että täällä on niinku 2 sääilmiötä, että joko tällä sataa hemmetikseen, tällä tää on todella kuuma. Mä lopetan tähän näin, että se on miinus tietyssä mielessä, koska seuraavalla videolla mä jatkan, että mitkä on taas niitä syitä, minkä takia Taimaaseen kannattaa muuttaa. Näkemiin.